alussa, niin oli selkeästi Jugoslaviaa parempi. Samoin torjuntapelaaminen, joka nimenomaan Milkovicia vastaan oli se ratkaiseva ase, jolla otettiin ote meille. Ja erittäin hienoja ratkaisuja tuolla Olli Aakula, Janne Heikkinen. Ja vielä eletään tämä eräpallo uudelleen. Ja siellä vastaanotto, ykköstä voi hyvin mukana, siinä keskitorja joutuu hyppäämään pikkusen siihen. Heino näkee paikan keskitorja myöhässä ja sieltä kautta vaan pallolattiaa. Ja Jussi Heino on erittäin päättäväinen ilme, kyllä hän näki tuossa tilanteessa, että hän oli mahdollista tehdä tuo piste ja erä kotia. Ottelun neljänteen erään. Tuomas Ammelvuo ja Suomella aloitus. Ja erät ovat siis Jugoslavialle 2-1. Ja kyllä tuo äskeinen erä, se taisi olla parasta, mitä tämä joukkue on koskaan pelannut, Juha. No kyllä mennään kyllä rankingissa niin tosi korkealle. Ja kenties tuo oli yksi parhaimmista eristä, mikä tämä joukkue tässä kokoonpanossa on koskaan pelannut. Jugoslavian vastustajanahan on huippuluokkaa. Hallitseva olympiavoittaja. Pitää muistaa kokea se. Kirpic rakentaa. Suomalaisnosto on hyvin mukana, mutta tällä kertaa se leijailee ja leijailee pitkäksi ja näin Jugoslavia johtaa 1-0. Vujevic. Tolvanen. Juvonen. Aakula ja tulosta tulee! Tulosta tulee! Kakkospaikalta tällä kertaa Olli Aakula. Se oli hyvä lyönti Ollilta tuossa. Olli pystyy kyllä kädellään hyvin aina kääntelemään noita tilanteita. Ja tuossa kyllä yksi torja vastassa, niin se on helppo homma Ollille hoidella pallo tuonne Jugoslavia kenttäpuoliskolle. Miika Heikkinen aloituksessa. Keskeltä tulee Jugoslavia ja tulee kovaa. Ei maana mikään. Se on korkealla tuo Andrija Keric. Tuossa on nopeassa hyökkäyksessä. Ja näin Jugoslavia johtaa. Erittäin vaikea hyökkäys. Tulee ne etusiirto ja sieltä ykköstempomies joutuu vartaloon kääntävällä lyömään sen viitospuolelle. Se on erittäin vaikea teknisesti toteuttaa. Tolvanen nostaa, Juvonen juoksee passin perään. Heino. Sitten passaa Juvonen takakentältä. Heino. Ja vieläkin pallo elää. Kolme miestä oli äsken torjunnassa. Nyt on vain kaksi. Ja Heino lyö, mutta lyö ylitse. Hakiko Heino siinä jälleen torjunnan latvoja? Kyllä siinä oli tarkoitus varmaan toi torjunta ohittaa ja tuonne kenttään, mutta siellä oli pikkusen leveä oli ja ehkä siinä tuli Jussille nyt tuli kolmas hyökkäys perän jälkeen, niin jos minun on kerrottu joku muukin kautta välillä, että aina tehot kärsii, jos tulee saman pallon, niin useampi hyökkäys. Ja Heinolle uutta tilaisuutta. Hienosti pelastaa sieltä takakentältä Jugoslavia. Sammelvuo, Juvonen ja jälleen Heino! Ja nyt pitäisi kyllä ruokkia muitakin tähän kohtaan. Joo, nyt tuossa Sami aika uhkarohkeastikin lähtee niin kuin Heinoa pommittamaan. Ja pitää muistaa, miehellä on tullut siinä 5 hyppyä perän jälkeen ja joutuu lyömään vielä sitä kanssa, niin tehot ei voi olla aina parhaat mahdolliset. Ja nimenomaan Aakula tuolla kakkospuolella kaipaa kyllä enemmän hommia. Ja Aakulalle tulee töitä, jujutus, mutta Jugoslavia hakee sitten Heino. Nyt pitää taistella loppuun saakka. Aakula passaa, Heinolle paikkaa. Kolme miestä torjunnassa ja yksi heistä verkossa pinna Suomelle. No niin, ja edelleenkin nyt oikein pitää pää kylmänä noin ratkaisutilanteisiin. Pitää muistaa se oma pelaaminen, vaan olla kova siinä. Katsoa, luottaa siihen omaan pelaamiseen. Katsoa kaveria siellä toisella puolella vähän silmiin siinä ja Aakulalta loistava aloitus ja pinna Suomelle. Eipä ole vielä. Eipä hätäillä. Olipa loistava haku. Aakula. Ja siinä ei enää kysytä, että tuliko vai eikö tullut. Se tuli pinna Suomelle. Onpahan pelien peli. Kyllä sillä Jugoslavia joutuu hakemaan tosi vaikeista paikoista ja niin kuin tuossa aina näkee tuon Aakulan lyönnin, niin siinä on voimaa takana. Liberolla ei minkäänlaisia mahdollisuuksia. Pallo menee kauas tuonne jäähallin perukoille. 3-4. Mijic, libero nostaa. Nyt on yksi mies torjunnassa, että riittää! Sami Juvonen yksin, kädet pystyssä ja se on seinä! No niin, tilanteessa 4-4 ja Ilves pojilla ei kun hymyssä suin siellä ja näytetään, tuuletetaan vähän toiselle puolelle, katsotaan ja haetaan heitä henkistä selkärankaa kavereilta meidän puolelle. Nyt loppuu puhti. Synttärisankari paukauttaa aloituksen suoraan verkkoon. 5-4 johtaa Jugoslavia ja Milkovic. 21-vuotias, 206-senttinen italian ammattilainen.
Sammelbo nostaa hyvin ja ykkösyökkäys toimii, Janne Heikkinen ja peli tasan 5-5. Janne Heikkinen on kyllä kanssa noita ykkösyökkäyksiä erittäin hyvällä teholla tänä päivänä päättänyt. Mutta Juvonen Janne Heikkinen sektori on toiminut vieläkin paremmin kuin toi Miika Heikkinen Juvonen sektori. Jussi Heino. Ai. Harmillinen piste. 6-5 johtaa vierailija. No niin, ei ole kuin pinna jäljessä ja nyt vaan siitä hyvä vastaanotto ja pallo taas Suomen joukkueen. Tolvanen, libero nostaa. Aakula 3 metrin viiva takana ja tuosta tulee. Nyt on löytynyt jälleen voimaa ja puhtia noihin lyönteihin. Olli Aakula paukuttaa sellaisella voimalla ja teholla, että on siellä monipoika verkon toisella puolella ihmeessä, että kuka on tämä mies? Se oli hieno paukku, Siinä oli hyvin vartalo mukana kanssa ja Ollillahan on tosi kova käsi noihin hyökkäyksiin. Yksi maailman parhaimmista passareista näyttää, miksi häntä tähän rooliin useasti tyrkitään. Kirpits korkealta, vasen käsi käy ja pallo kenttään. Kirpitsin passityöskentys on vielä se, että hän pystyy erittäin pitkään peittämään se, että mihin suuntaan pallo lähtee. Niin kuin tuossakin, hän pystyy pitämään molemmat kädet ylhäällä pitkän aikaa ja sen jälkeen peitti lähtee. Ja on erittäin vaikea torjua seurata. Vusurovic, numero 18, saa myöskin peliaikaa hetkittäin. Mutta tämä ei paljon auta, kun Suomi tulee keskeltä. Pikkuveli Miika Heikkinen tällä kertaa ja peli tasana 7. No niin, nyt hän rupeaa toimimaan tämäkin osassa täällä. Hyvä homma. Se oli hyvä lyönti sinne suoraan käsille. Juvonen. Oi. Se on kentässä. Olipa komea pallo. Tässähän rupeaa tulemaan näitä ykkösten pohjien keskille kilpailu, että molemmat joukkueet aika paljon käyttänyt sitä. Ja kannustusta tarvitaan ja sitä on kyllä AMA-joukkueemme saanut tuolla Taraflex-parketilla alustalla. Jugoslavia johtaa 8-7 tätä ottelun 4. erää. Tolvanen nostaa hyvin Juvoselle suoraan käsiin. Sammelbuo tulee ja tulee lujaa, mutta torjunta on tällä kertaa parempi ja 9-7. Joo, siinä Jugoslavian torjunta luki erittäin hyvin tuon Köpin hyökkäyksen ja piste meni suoraan torjunnan kautta ja pallo lattiaan. Nikola Kirpits, jonka velipoika siis Vladimir, on ollut koko kesän poissa Jugoslavian AMA-joukkueen touhuista. Hänellä on ollut jalka kipeää. Mutta ei auta, Olli Aakula on toista mieltä, ei täällä ketään tarvita, kentällä ovat ne, ketkä ovat, ja Suomi kaventaa 8-9. Aakula näki siinä yhden miehen vain torjunnassa, kääntää tuonne viiston puolelle ja pallo on lattiassa. Tuomas Sammelbuo. Hyvin nousee Jugoslavialta. Vielä vain taistelua Tolvanen. Juvonen, Heikkinen varmistaa, Juvonen. Sammelbuo. Mutta torjunta nappaa tämän Suomen lyönnin ja Jugoslavia johtaa 10-8. Siinä Köpille tuli kuutospaikka, on vähän vaikea paikka, hän lähti viitospuolelle hakemaan lyöntiä ja torjunta näki tilanteen ja otti pisteen. Tolvanen, Juvonen, Heino vaikeassa paikassa työntää vasemmalla kädellä ja peli jatkuu, pallo elää, eikä elä enää. Ja näin Suomelle 9. Siinä Jussi Heino pelasi kylmäpäin tuon vaikean tilanteen ja sai ratkaistua sen niin, että Jugoslavia tekee virheen. Kiva katsoa tuosta Jugoslavian pelissä se, että silloin kun Suomi pystyy tasapäittämään menemään tästä pisteeltä, niin kyllä siellä pelirakentamassa Jugoslaviallakin rupeaa olemaan aina ongelmia ja tulee tuollaisia pieniä hätätilanteita. Miika Heikkinen, 9-10. Libero nostaa, Kirpits passaa ja Milkovic. Tämä on se tuhoisa kuvio ja 11 piste Jugoslavialla. Milkovic on ollut jonkun verran tuossa pimenossa nyt tuo Suomi erävoiton jälkeen ja mitenkään Kirpitsi rupeaa käyttämään se Milkovic ja tulee vähän peliin mukaan uudelleen. Geric, Heino, Aakula joutuu turvautumaan löysään. Ja sitten tulee vastustaja ja jujuttaa kenttään. Nyt näyttää tämä voimalyöjä, että kyllähän osaa tämänkin tempun. Ja se on 12 piste. Nyt tulee tämä sama paletti tuossa, että Milkovicille tulee paljon roolia. Ja Suomi tietää sen, että hän hyökkää mielellään, niin puolustus on tuolla takana ja ei kerki ottaa tuon varmistusta.
12-9 johtaa Jugoslavia. Kerić. Ja pitkäksi menee. 10 pistettä Suomelle tässä neljännessä erässä. Ja nyt jälleen tarvitaan pisteitä. Olli Aatula pallo kädessä takarajan takana. Ja luvassa on voimakkaita hyppyaloituksia. Sieltä tulee ensimmäinen. Verkkoa nuollen. Milkovic passaa Boskan ja torjunta kohdalla, mutta ai ai sentään, kun menee siitä paikasta leveäksi. Harmillinen paikka. Janne oli hyvin torjunnassa mukana, mutta painopiste oli ilmeisesti niin väärä, että kädet työnsivät pallon leveäksi. Oli ihan pienestä kiinni siinä, että ei maltettu ihan loppuun asti seurata palloa käsillä. Ja Milkovic epäonnistuu ja pinna Suomelle. Kyllä tässä roikutaan koko ajan kiinni, ei muuta kuin nyt vain nokka kohti etelää ja menoksi. Kyllä tässä ollaan nyt oltu ja nimenomaan aloitussyöttö Suomella, niin me ollaan saatu tätä vastaanottopelaamista jotenkin rikki menemään. Ja jotenkin tämän hyökkäyksien päättelyssä, niin Torilla on ollut helpompi päätellä, että kuka siellä aina Jukoslavia on vuorossa hyökkäämään. Milkovic. Ja ottaa vähän äskeistä takaisin, iskee sellaisen mällin, että ei auta vaikka siellä olisi viisi miestä seinällä, niin kyllä se tulee niin korkealta tuo lyönti. Kyllä Milkovic on otettu nyt taas tuon pelin mukaan, että oikeastaan viidestä viimeisestä hyökkäyksestä Milkovic on päättänyt 4, että hän on saanut tosi paljon vastuuta. 14-11. Jugoslavia johtaa. Tolvanen. Juvonen. Sammelvuo. Ja torjunnan kautta Passari kirpitsi käsien kautta pinna Suomelle. Köpi on erittäin hyvä tekninen hyökkäjä. Pystyy kääntelemään noita lyöntöjä ja tietenkin näkee, että käsi on vähän huonosti siellä, niin ei muuta kuin käsiä kohti ja otetaan pallo Suomelle. Ja Juvonenhan siinä pyörittää. Jälleen saatiin keskimies hyppäämään nopeaa ja oli vain yksi torjumassa Sammelvuota. Ja tämähän homma toimii. Kirpits tarjoaa lyhyttä ja se menee suomalaisen torjuntaan. Ja 13-14 Suomi kaventaa. No niin, tämmöisen tilanteeseen monta kertaa nyt kun tulee virhe päälle vielä, niin Passareilla on tyyli se, että korjataan saman hyökkäjän kautta tilanne. On kiva katsoa tuossa, tekeekö Kirpits saman tilanteen. Hyvin nousee Kirpitsin käteen. Milkovicille tarjotaan ja kyllä sieltä on varma ratkaisu. 3 metrin hyökkäysviivan takaa ja 15-13. Ei mennyt siihen vanhaan halpaan, vaan kyllä antoi ykköstykille ratkaisupaikan ja korjasi virheen pois. Jussi Heino, Sami Juvonen. Ja Miika Heikkinen. Ja näin. Siellä on keskitorjuja Kerić ihmeissään. Eipä ehdi. 24-vuotias Miika Heikkinen. Se oli hyvä lyönti. Miika pääsi kunnolla siihen pallon päälle ja Sami pisti pallon suoraan tuohon tarjottimelle Miikan käteen. Ja nyt on tyhjää tilaa verkolla. Eikä auta mikään. Goran Vujevic ratkaisee sieltä nelospaikalta. Ja toinen tekninen aikalisä tähän neljänteen erään. Jugoslavia johtaa 16-14. Toisen teknisen aikalisen jälkeen Jugoslavia johtaa tätä neljättä erää siis 16-14 ja Suomi on hyvin vauhdissa mukana. 2-1 on erät siis Jugoslavialle ja Aakula synttärisankari näyttää, että täältä pesee. Ja näin Suomi kaventaa 15-16. Kyllä tässä nyt otetaan maajoukkueista mittaa ja ei tässä Suomella ole mitään hävettävää. Jugoslavia on ahtaalla. Nyt torjuntapelaamisessa on erittäin tärkeää tämä Milkovicin poisottaminen tuolta pelistä. Hän on saanut paljon vastu viime palloja aikana. Vujevic, löysä ratkaisu. Sammelvuo, mutta vain Jugoslavia taistelee. Sammelvuo passarin hommiin Aakulalle paikkaa. Ja torjuntaa kohden menee nyt Olli Peto. 17-15 johtaa Jugoslavia. Siinä tuli vaikeeseen paikkaan. Sammelvuo joutui heittämään vähän hätäisen passin puolustusten jälkeen Aakulalle. Ja Aakula lähti taittamaan turhankin rohkeasti sitten tuonne ala 15 palloja suoraan torjuntaan. Oi sentään, kun on vaikea aloitus. Eikä maada mikään. Samme voi yrittää nostaa sitä vaikeasta paikasta. Mutta näin vain. Pallo kimpoilee siitä nostosta. Ja Jugoslavia tekee 18 pisteen. Ja Vujevic on tämä numero 13, joka syöttelee kovia syöttöjä sieltä Jugoslavian takarajan takaa. Ja Suomi ottaa tähän kohtaan aika lisään. Nyt on kova paikka. Joo, kyllä tässä nyt ollaan 3 pistettä
jäljessä ja siinä on enää muutama piste Jugoslavilla erävoitto ja otteluvoittoa. Nyt ilme takaisin saaminen tuohon joukkueeseen ja luottamus siihen omaan työskentelyyn. Hyökkäyspelissä me tarvitaan aggressiivinen voimalyönti siihen mukaan. Se vaatii hyvän vastaanoton ja nimenomaan nyt kun kova hypäri, etenkin aikalisen jälkeen, siihen tulee aina pikkusen varmistelua, niin tämä ensimmäinen pallo heti pois, koska se aina helpottaa sitä ykkösyötteen, että lähtee toista ja kolmatta aloitusta aina antamaan, niin heti ensimmäinen pois ja ei muuta kuin omaa pisteen tekoon. Goran Vujovic, joka paukutteli siis pari pinnaa syötöistä, jatkaa syöttäjänä 28-vuotias 192-senttinen jugoslaavipelaaja. Ja katsotaanpa mikä on hänen ratkaisunsa. Verkon kautta tulee apua. Tolvanen nostaa kuitenkin hyvin ja Sammelvuo ratkaisee! Sammelvuo tulee ja ratkaisee! Se oli hieno saavutus, se oli hieno suoritus. Torjunnan välistä. Sieltä se menee. Se oli hyvin rakennettu paikka tuohon kuutospaikalle Köpille ja Köpi löi pallo Suomelle. Miika Heikkinen, 16-18 ja voi harmin paikka. Miikalle tuli nyt tuohon harmittavaan paikkaan kyllä aloitusvirhe ja hänellä on epävarmuutta koko ottelun ajan tuon aloituksen kanssa. Geric. Toinen keskitorjuista. Sammel voi nostaa hyvin Juvoselle ja nopeaa tulee keskeltä. Janne Heikkinen onnistuu. Siinä kääntyy iso kämmen ja pallo saa kyytiä. Janne löi todella mallikkaasti tuossa kääntölyönin tuonne viitospuolelle. Hyvä tulo tuohon noin ja käsi kääntää sen sinne viitospuolelle. Se oli hieno lyönti. 17-19. Olli Aakula. Voimakas on aloitus. Kirpits joutuu hakemaan kaukaa. Passaa kuitenkin hyvin. Suomen torjunta hyvin vastassa. Ja nyt vain seinää eteen, Milkovic. Kuka on verkossa? Milkovic on verkossa ja pinna Suomelle. Hienoa! Se oli tärkeä piste. Siinä tuli pikkusen, oliko siinä verkko? Joo, kyllä. Polvi osuu. Joo, Milkovic menee verkon alta siitä Heino Jussia päin ja polvi osuu verkkoon. Suomi kyttää pinnan takana, 18-19, Olli Aakula riski rajoilla ja hieman pitkäksi. 20. pinna Jugoslavialle ja tämä on siis neljäs erä ja erävoitot ovat Jugoslavialle 2-1, kuten tuo kuvaruutu kertoo. Milkovic, numero 14, Sammelvuo, Juvonen, Aakula ja sieltä vain pallo nostetaan. Kirpic. Ja ratkaisu on passarin käsissä. 21. piste. Se oli kyllä puolustuksesta taas semmoinen paukku tuolla, että Aakula pääsi kyllä kääntämään hienosti torna ohi ton lyönin, mutta puolustus keräsi paikan ja siinä Kirpic näytti taitavuutensa ja löi toisensa pallon Jugoslavialle. Heino! Ja torjunta! Näin 19. piste Suomelle. Ja nyt pinnalta mennään eteenpäin. 21-19 johtaa olympiavoittaja, mutta Suomi taistelee. Ja Heino aloitukseen. Ja kuinka riskillä Heino uskaltaa tähän heittää leveäksi tämän aloituksen. Tai syöttää, ei mitään heitä. Mutta nyt rauhallisesti. Nyt tähän on tullut erittäin musta hetki, just tähän erään loppupuolelle. 3 aloitusta peräjälki on mennyt leveäksi tai pitkäksi ja tää ei voi olla vaikuttamatta joukkueen esitykseen. 22-19. Heino nostaa hyvin Juvoselle. Juvonen. Sammelvuo! Ja sinne vain löytyy tilaa. 20-22 ja kyllä tässä nyt taistellaan. Kyllä ja Suomi tulee tekemään tässä tilanteessa myös taktisen vaihdon, jos Sami Juvonen tulee pois kentältä. Saku Määttä tulee mukaan peliin. Sammelvuo näyttää siinä, että nyt pitää olla pojat aggressiivinen, nyt pitää olla, ja niin kuin joukkueen kapteeni käy panostaa poikia ja neuvoo, että mitä tehdään seuraavassa tilanteessa. Janne Heikkinen aloitukseen, 20-22. Ja kiire tulee Kerpitsille, mutta nostaa hienon passin. Ja rajamies näyttää ulkona, mutta päätuomari näyttää kentässä, ja kyllähän se niin on, että päätuomari tekee päätöksen. Rajamies näytti, että ulkona. Siellä on tuomarilla sormet pystyssä ja hän pyytää tuota joukkuetta palaamaan takaisin tuon kentälle rauhoittaa tilannetta. Pinna Jugoslavialle ja Suomi tekee vaihdon takaisin.
Määttä penkille ja Juvonen mukaan, kun syöttö on Jugoslavialle, joka johtaa nyt siis 23-20. Ja Jugoslavia on kahden pinnan päässä tämän ottelun voitosta. Mutta Suomi on siinä hilkulla takana. Suomi on takana hiilostamassa olympiavoittajaa. Musurovic, Roomassa pelaava 2-metrinen hujoppi syöttämässä tätä aloitusta. Varovaisesti ottaa, Tolvanen nostaa, Juvonen ja keskeltä Miika Heikkinen ja Minna tulee! Minna tulee! Miikalta erittäin hieno lyönti. Nyt Miika on hyökkäyspelissä tullut tosi hyvin mukaan kuvioihin. Siinä tulee ja näkee torjunnan sieltä ja kääntää torjunnan ohi, hieno kääntölyönti. Vähän niin kuin veli pojat otti mallia äskeisestä tilanteesta. Sami Juvonen, 21-23. Onpa tunnelmaa nyt kerta kaikkiaan. Juvonen, vasuri heilahtaa, libero nostaa, Kirpits nelospaikalle, ratkaisu on, ja torjunta on! Miika Heikkinen nostaa tämän lyönnin 22-23. Hienosti, hienosti tulee sieltä. Siellä oli Olli Aakula käsineen vastassa. Ja katsomo nousee jälleen seisomaan. Juvonen jatkaa aloituksissa. Nyt vain seinää eteen. Hienosti hakee Heino. Sammelvuo ja vielä vain hakee. Mutta se menee leveäksi. Siinä oli varmistusta kohdallaan, mutta ei auta. Eräpallo ja on Jugoslavialle. Ja Nikola Kirpić, joukkueen passari, on aloittamassa. Ottelupallo kohta ilmassa. Milanon ammattilainen. Suomi on 2 pinnaa jäljessä. 24-22. Nyt pelataan tärkeä pallo. Juvonen. Aakula ja Minna sieltä tulee. Eipä paljon kumartele nimimiehiä Suomen A-maajoukkue. Loistavaa peliä. Ja naisaamaajoukkueen raitapainoissakin on ihmeissään, että onpa siellä nyt peli käynnissä. Sammelvuo syöttämään 23-24 Jugoslavialla ottelupallo. Seinää eteen. Ei auta mikään. Milkovic ratkaisee ja näin Jugoslavia voittaa tämän ottelun erävoitoin 3-1. Ja tämä neljäs erä menee 25-23. Mutta Juha, kyllä oli näyttöä nyt maajoukkueelta. Ei auta mikään. Jugoslavia menee MM-kisoihin ja Suomi jää parhaiden kakkosten vertailuun. Mutta oli tämä näyttöä tämä peli. Suomen maajoukkue pelasi hienosti. Kyllä, erittäin hieno ottelu pojilta. Tässä ollaan menty koko ajan joukkueena eteenpäin. Ja tämäkin on, peli on johtunut siitä, että Suomi lentisi on ja voi hyvin. Ja tämän joukkueen parhaat vuodet ovat kumminkin vielä edessäpäin. Nuori 25 vuotta keski-iältä oleva joukkue. Nyt osoitti jo sen, että pystyi haastamaan olympiavoittajan. No, meidän kohtaloksi jää hävitä tämä ottelu, mutta olemme edelleenkin mukana parhaiten kakkosten vertailussa. Olipahan tämä esitystä Suomen maajoukkueelta kerta kaikkiaan. Timo Hoivala, 6. kausi maajoukkueen johdossa. Oliko tämä parasta peliä, mitä sinun aikana Suomen maajoukkue on pelannut? No kyllä tämä tasoltaan oli kyllä kovin ottelu. Että kuitenkin siinä oli huippujoukkue vastassa ja myöskin oma joukkue pelasi tänään. Voi sanoa, että aika lähellä erinomaisen ottelu. Kuinka paljon sanoit ennen ottelua, että nyt pelataan riskillä? No, ei ihan riskillä lähdetty pelaamaan. Että kuitenkin lähdettiin siitä, että yritän tehdä se huippuosaaminen. Ja tavallaan, että nimenomaan vältettiin ihan hirveätä riskinottoa, koska silloin myöskin virheet seuraa yleensä. Että siinä onnistuttiin tänään, että pystyttiin kontrolloimaan sitä omaa suoritusta ja pelattiin niin kuin ilman suurempia virheitä. Ja ottelu oli mitä parasta Suomen Lentiksen PR. Oliko tuossa puolustuspelaamissa Jugoslavian osalta niin mitään sellaista erityistä, mikä jäi mieleen? No kyllä erityisesti tietysti jää tämä kovan lyönnin puolustaminen, että siinä se on maailmanluokan joukkue ja varmaan parhainta osaamista. Että välillä lyötiin kyllä ihan miehekkäitä petoja, mutta tuntuu, että ei jää mikään ja kyllä se tietysti jäi harmittain pelin aikana. No, ketä pelaajia nostaisit onnistuneiksi Suomen joukkueesta vai onko se koko kuusikko ja libero päälle? No kyllä se peli aina tietysti vaatii sen, että koko kuusikko pitää painaa, että ja tänään erinomaisen hyvin, että kyllähän Aakulan Olli nousi ottelun vanheteessa, vaikka hänelläkin alku oli vaikeaa ja mietin jo vaihtoa siinä, mutta Olli paransi peliä, että ja minusta meidän ykkösyökkäjät kyllä päätti kanssa erittäin hyvin palloa ja vastaanottokin toimii, että kyllä se paljon kehuttavaa kyllä tänään.
No nyt jäädään odottelemaan sitten parhaiden kakkosten tilannetta. Mutta jos näyttää, että nämä kisat menevät pieleen, niin mikä on seuraava koitos ja yritys? Niin, kyllähän sitten seuraavaan EM-karsinta alkaa seuraavan kerran ensi keväällä. Ja kyllä tämäkin turnaus osoitti sen, että tällä joukkueella on tulevaisuutta. Et täytyy muistaa, että nämä on ensimmäisiä kovia pelejä. Itse asiassa 25 vuotta paljon toi runko, mikä tuolla on. Ja että kyllä tässä niin kun Suomella kerta kaikkiaan on hyvä tulevaisuus. Näihin iloisiin tunnelmiin kiitoksia seurasta. Huippulentopalloilua tarjoiltiin tänä viikonloppuna täältä Tampereelta.